Tervehdys, minä olen Amadotoni ja katsotaan, jos päästäisiin pelaamaan City Skylinesia jälleen kerran tänään. Edellisessä videossa oli hieman green screen -ongelmaa. Ei ihan nyt mennytkään niin putkeen toi homma. Siinä näkyy pientä häröä videolla. Ei ole ihan toi, kun mä vaihdoin elkaa tuon green screeniin, niin ei ole ihan tarpeeksi tasaisesti valaistu toi vieläkään. Mutta joo. Se on semmoista pikkusäätöä. Tällä kertaa ei paljon parempaa odotettavissa, mutta toivottavasti ne häiriö pysyy minimaalisina. Meteorologists have issued a severe tornado warning for the tornado area. Residents should seek shelter immediately if any is available. Täällä on talvi ja tulee tornado. Onko se edes mahdollista oikeassa elämässä? A tornado has touched down in the area. Seek shelter immediately if any is available. Mm-hmm. Ja niin toi on Grand Mall, mitä mä viimeksi ihmettelin. Okei, toivottavasti se ei vaihda suuntaa. Toi menee hemmetin hyvin, jos se lähtee tonne metikköön. Mitä tietä tää on? Onks tää kaksisuuntainen highway rampi? Joo. Se oli sellainen. Täällä on aikanaan tehty siis näiden väliin semmonen vaan. Mikä on ihan pätevä ratkaisu. Jaa se. No siinä se tornado pyörii, mutta... Aha, se menee... Se rikko ton yhden... linjan, mutta... Ei se oo ainut linja. Joo, se meni sinne. No hätä, no hätä. Täällä ei kyllä muuten yöllä näe yhtään mitään. Mä valitan tosta joka kerta. Varmaan. Katsotaas, viimeksi tehtiin näitä trämejä tänne. Tai siis ratikoita. Tähän mahtuis jonkinmoinen kaupungin osa, pieni. Tänne voisi rakentaa. Mä mietin, että vaan rakennetaan kenttä täyteen. Suunnilleen ainakin. Busseja ja takseja, joo. Millainen siitä tulee? No aika hirveä. Aha. Nää linjat voi olla tärkeitä. Jos ne kaikki tuhoo, niin... Voi olla, että tulee jonkinnäköinen katkos tonne kaupungin puolelle. Ja varsinkin kun toikin vie katkes tosta. No. Ja itse asiassa muuten nyt on pari vetää tosta tie. Ja toi pois. Toi ärsyttävästi tossa. Jai, me ei tehtykään muuten viime kerralla tänne ratikkaa. Se jäi vähän niin kuin sellaiseksi, että piti sinnekin laittaa se. No, ei se mitään. Ei se mitään. Tehdään tästä taas tämmönen oikein niin hieno kaupunkinosa, että Eli... suhteellisen hirveä. Katsotaas. Tuohon keskelle tämmönen jako. Ja heitellään siihen näitä tämmösiä. Tämmösiä teitä. Mahtuuko siihen vielä? Kai siihen yksi menee. Noin. Oikeastaan niin. Tehdään tästä taas vähän tämmönen randomi. Randomi kaupunginosa niin kuin aina. No. Noin. Sähkölinjat sinne tuleekin osittain. Vedetään. Jaa, täällä kulkee yksi vesiputki.
Lämpöputket pitää vaan vetää sitten. Niillä ei ole ennen ollut tarvetta tällä alueella. Yllättäen. Kuinka nopeasti saadaan tää kaupunki... Uusi kaupunginosa valmiiksi. Niin toi vanha vesiputki täytyy... tuhota. Jotta sitä ei katkaise vedenjakelua koko kaupunkiin. Mä en oo varma... Kai mulla nyt varalinja on tehtynä. Ei ole, ei ole. Ei ole varaa toiseen linjaan. Tietysti vetää tonne. Tää on aina tää vähän niin kuin... pukaa tossa, kun otetaan tommonen korkeusero, tollanen valtava keinotekoinen korkeusero. Siitä on vaikea sanoa, että minne tää putki niin kun oikeesti menee tuolla. Mut joo, hei, siinä oli designissa vähän niinku... Designissa? Mitä mä höpisin? Siinä oli vähän niinku alkuperäisissä suunnitelmissa tollanen pikku virhe, jos täällä ei kerran ollut varalinjaa tolle... vedelle. Ollenkaan tuonne kaupunkisuuntaan. Kaikki oli tuon yhden putken varassa. Eli tuossa on toimistoalue. Sen naapurishan sopii silloin ihan täydellisesti tää... Oh, itse asiassa... Joo. Laitetaan lisää toimistoja tuohon. Vähän vielä tuohonkin. Mut siinä tulee raja vastaan. Että toi alue... täyteen ja sitten tähän residentiaalit. Siitä eteenpäin. Mä en tiedä, toi IT-toimistot. Se menee tohon industrial-kategoriaan tuossa pylväissä, niin... Niin, ei tarvitse tota itse saastuttavaa teollisuutta sitten laittaa tonne minnekään. Melkein voisi korvata ne vanhakin... teollisuusalueet jo tuolla toimistoilla. Mä en tiedä, kommersiaalit ei välttämättä tykkää siitä, mutta jos ottaa sitten noita tuo tavaraa ulkopuolelta tänne kaupunkiin, niin ehkä se auttaisi sitten. Paljonkohan tähän tarvitsisi kommersiaalia laittaa tälle alueelle? No, en tiedä. Vedetään tää nyt vaan äkkiä täyteen ja sitten... Sitten se ratikka tohon jatkeeksi. Yhdistetään se tohon... Tohon toiseen alueeseen. Missä mä luulin, että oli jo ehditty tekee ratikka, mutta ei ollutkaan. Tyy. Tuohon voisi laittaa toimistoja. Ei vitti laittaa noiden geotermaleiden naapuriksi niin kuin asuinrakennuksia. Joo. Täällä on taas... nyt kun tää on tämmöset tummanvihreitä, niin vaikea sanoa, että... niin toi on tumman sinistä taas. Vaikea sanoa, että mikä on... Onko kaikki kohdat maalattu oikeasti tällainen? No, toivotaan niin. Siirretään tuolta. Siirretään? Ei siirretä. Mitään ei siirretä. Ja tässä on taas distance to sort. Eli tää... rakentaa tää koko risteys uudestaan. Noin. Ai vitsi, kommersiaali kysyntä muuten nousi.
se nousi nopeasti, hitto. Täytyykin tehdä tähän sitten vielä lisää kommersiaalia. Joo. No, murehditaan sitä kohta pian. Toi alue kuitenkin vasta kehitysvaiheessa, niin... Tehdään tää ratikka tänne. Tässä tulee muuten pitkä. Jos oikeesti vetää tän kaupungin osan ympäri ja ton uuden. Voi olla, että tänne tarvitaan niitä ekstra isoja ratikoita ja isompi rahoitus. Noin. Oho, nyt toi ratikka myös lähtee. Can't upgrade to this type. Niin joku se uusi alue on tietysti tehty jo tällä. Toi pitää palauttaa. Ja toi. Noin. Okei, sitten vaan. Sitten vaan. Tehdään se ratikka ja nopeasti. Tarvitaankohan muuten yksi. Tuolta lähtee ratikoita ja tuolta. Mä luulen, että käytetään tätä. Otetaan toi... Tää tie. Noin. Ratikka käyttöön soveltuvaksi, niin voidaan käyttää tota asemaa. Mikä tuolla? Public Transport Hubs. Ah, okei. Okay. Mä jo katsoin, onko tänne jotain drone-kuljetuksia lisätty. Ei oli. Okei, elikkä sitten alkaa tämä. Paljonko niitä pysäkkeitä oikeasti tarvii? Mä en tiedä, paljonko ihmiset kävelisi täällä. Tietysti noista hymiöistä muuten voisi varmaan päätellä, että millaiselta alueelta ne... Hei, tuossa, jos siinä on metro, niin sen eteen pitää ehdottomasti laittaa. Ihmiset voi sitten vaihtaa siinä. Voi ei. Täällä on tapahtunut jotain. Onko tässäkin ollut, että two sort? Mistä on se two sort? Okei, tää pitää korjata siis taas jälleen kerran. Näin. Noin. Ja toi välitie. No se voi mun palasta jäädä ihan tollaseksi. Mutta kai sekin nyt korjataan. Noin. Okei, ja sitten radikkaa. Jatketaan. Jackstrap to move it. Noni. Hyvä, nyt saa jatkaa sitä tuota samaa linjaa. Noin. Ja pitäisikö hän odottaa tuloksia vai vedetäänkö suoraan tästä? Ai niin, kun siinä on se, että jos mä jään odottaa niitä tuloksia, niin sitten sehän nollaa ne siinä välissä. Laitetaan tommonen iso kapasiteettinen trämi sinne heti. Minnes noi on matkalla? Niitten aloituspysäkki on tuolla. Okei, toi meni oikeaan paikkaan ja siellä on jo matkustajat löytänyt heti ratikan. Mut minne nämä tyypit on matkalla? Ei
ei tässä ole muuten mitään järkeä. Mä meinasin, että jos ne ajaa seuraavalle asuinalueelle, mutta ei sinne ole ratikkaa. Ratikkakiskoja vedetty ollenkaan. Joten... En tiedä. En tiedä. Sitten, katsotaas. Noniin, seuraava alue. Ratikkaa, ratikkaa, ratikkaa. Oi, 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 toi oli paha. Vedetään tälle seuraavallekin alueelle tää ratikka, niin... Hallops too steep, tota pitää korjata. Oho. Tää on ikävää, että toi vetää noita sivuteitäkin tolleen aina mukanansa. Ja tässä on sitten... Jostain syystä on mukaan liian jyrkkä. Siinä on tommonen pikkunen, ihan pikkunen. Come on. Jos ratikka kulkee San Franciscossakin, niin ei pitäisi tämän mun alueen olla kovin paha. Siitä meni vahinkosa rakennuksia hajalle, niin yhtäkkiä ne korvaantuukin korkeilla kerrostaloilla. Ja vaihdetaan takaisin tuolta. Noin. Ai niin, sitten meidän pitää saada... Siis ratikalle toi... Tossa on lähin asema, niin sehän on, tämähän on loistavaa. Ei tarvi muuta kuin päivittää tää yksi tästä. Oi, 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 oi. Taas meni. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Mut joo, tehdään seuraava ratikka. Ratikka, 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 ratikka. Mä en tiedä missä vaiheessa mun City Skylines pelaamisesta tuli hirveä ratikkamainos, mutta... Yes. Täydellisesti meni toi metroasemakin tähän kiertoon mukaan. Nyt voitaisiin... hei, täällä on bussilinja jossain. Koska se on tehty. Tosta kattoo. Miten se edellinen linja pärjää? Okei, pysäkkejä on ihan pirusti. Aika vähän ihmisiä. On siellä joku 140 mennyt toi kapasiteetti. Ja ne on taas yhdessä läjässä. Noi kaikki. Kaikki ratikat. Mä luulen, että... Mikäs tossa on? Random. Olisikohan se muuten sillä lailla kivasti, että jos heittää randomin, niin tulee tolle samalle väylälle kaikkia, vai sitten se vaan arpoo siihen yhden, mitä ne kaikki on. Ja tässä ei sanota mitään, että oletettavasti isompi kapasiteettinen maksaa enemmän, mutta tässä ei sanota mitään sellaisestakaan. No, meillä on uusi ratikka siellä ja... Joo. Miltäs tää kaupunki näyttää noin niinku... vanhaan kaupunkiin. Tai oikeastaan tää on vanha kaupunki tässä.
Ja tää oli se ensimmäinen laajennus aikanaan. Niin täällä ei olekaan ratikkaa. Täällä on muutama metroasema. Katsotaan, jos saataisiin sinnekin tehtyä. Täällä on aikamoiset mäet kyllä. Ja näköjään täällä on hirveästi... Täällä alhaalla ei menekään semmoista isoa tietä, jonka voisi korvata. Cannot upgrade to this type. Onko siinä sitten jotain... Ei täällä kulkee jo ratikkalinja. Aivan, se menee tosta joo. Okei. Eli tehdään tästä. Tää on tää vanha oikein tää... Kun on niin tehty tommoseksi... laatikkomaiseksi kaupunki, niin... Tää kaupungin osa oli oikein niinku... Malli esimerkki siitä laatikkorakentamisesta. Hetkinen, tuolta pitää kiertää, joo. Noin. Ja uusi raatikka. Tuohon keskitiellekin olisi kyllä kiva saada jotain, mutta niin. Sellaista se on. Joo. Tää menee nyt ainakin teollisuusalueitten ja toimistoalueitten ja asuinalueitten läpi, niin... Niin. Ja sitten tuossa se voi vaihtaa toiselle ratikkalinjalle sitten ihmiset, niin... Tuskin se nyt kovin huono linja on. Passengers. Meidän tramline ykkösellä on eniten. Siellä kapasiteetti on huomattavalla vajaakäytöllä. Lasketaan rahoitusta. Poistetaan 4 vaunua vai 3? Noistakin... Tarvis vähän pitää huolta, että ei makseta ihan turhasta. Heating, water, electricity. Joo. Täällä on uuteen kaupungin osaan tuli sairaita ihmisiä. Tarvii varmaan... Tänne laittaa pieni klinikka. Se meni kivasti ratikkapysäkin eteenkin vielä näköjään. Krematorio. Jos ei klinikka auta. Joo, täällä on muuten aika paljon. Juu. Eikä tässä alueessa on jotain vikaa. Ai Samberi. Pitsin kännykän muistutus. Power output 1600. Tää on edelleen kyllä niinku paras projekti ikinä, mitä tässä sarjan aikana on tehty. Tämähän on käytännössä huijaamista, mutta... On se nättiä, että saa tosta kaiken voiman melkein, mitä kaupunki tarvii. Mut joo, hei. Täytyykin jättää jakso tähän. Mun täytyy nyt lähteä muihin hommiin.
Ja. Seuraavalla kertaa varmaan pelaillaan sitä Infraspacea toinen jakso. Jakso. Tai siis Observation Dutyhan sieltä tulee seuraavana. Mutta seuraavana rakentelupelinä niin kokeilee sitä. Sen. Täällä on muuten hemmetti. Täältä puuttuu sairaala. No niin, tää nyt vielä pystyy tähän jotenkin. Jonnekin pystyyn sairaala. Noin. Niin, mun piti laittaa jakso pakettiin, mutta kun ei. Se on, kun huomaa jotain kriittistä, niin mä en muista sitä ensi kerralla, joten pakko rakentaa nyt. Mut joo, hei, nyt jakso pakettiin. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.